Pöytä on tyhjentynyt. VU meni myyntiin heti eilen illalla saman tien. Heti kohti tuli kyselyitä, kun laitoin myyntiin. Se meni. Nyt tässä lähtiä äitimuoriluona käymään. Vie sille vähän maitoa mennessä ja vähän pikku aurashommaa siellä. Se soitteli tuossa. Lähteä katto. Sinne päin siis. Täällä ollaan äitimuorin luona. Oli aura-auto tuossa pukannut tommosen kinooksen lunta tonne tien suun. Lauhat kelithän täällä, että kohtaan se sullaa pois, mutta on siinä vielä ensi yönkin pakkasta sen verran, että tuo kun jäsähtää tuohon, niin ei autolla pääse yli. Mitä se kokkelalla lähteekö tuo rattori kääntiin? Nykästä sitä vähän pois siitä. Ei jaksa lapioi, laiska. Jaha. No niin. Jos joku ihmettelee, miksi linko ei pyöri, niin sen takia, kun en laittanut sitä pyörimään. Ja sen takia, kun pitää ajaa tuosta pihan poikki, niin tai ei olisi pitänyt, mutta ajelin, niin tässä on ollut jatkuvasti siinä sammuttelemassa. Pikku määrä meni hyvin tuolla vetämällä tuonne syrjiin. Ne on tiesuut kunnossa. Kahville. Jaha, nyt on äitiluona käyty vähän auraamassa. Pikkasen lumipenkkoja. Kahvit joi, siellä on aina herkullisia herkkuja tuolla äitiluona. Käy katsoa Instassa kuva löytyy. Löytyy kyllä mun Facebookissakin. Taisin laittaa ihan julkiseksi sen. Niin. Löytyy sieltäkin. Tai Instasta ainakin löytyy. Meikän nimellä. Tukka on taas melkoisen pitkä. Pitäisi tilata parturiaikaa. Tänään olisi tuota äijäsälki. Puolisko tunnin päästä olisi alkamassa, mutta näet, ettei taas tuu porukkaa, niin ei saa pelejä. Pelejä, mutta leffailta on. Telekkarista näkyy useampia hyviä leffoja. En ole näistä ihan kaikkea muistakseni nähnytkään, mutta hyvät arviot näillä on. Täällä näkyy Uhrilampaat, no sen on nähnyt. Spotlight, en muista kattoneeni.
JFK avoin tapaus, sen on nähnyt. Sitten mitä sitten on Big Lebowski. Hetkinen, onko mä tuon kattonut? Mä en muista. Näillä on kovia arvioita. Hyvät pistemäärät. Tuolla Internet Movie Databaseissa. Tuo JFK avoin tapaus, niin sehän liittyy tuohon, kertoo tuosta John F. Kennedyn murhasta ja siihen liittyvästä oikeudenkäynnistä. Niin hyvä leffa, oikein hyvä leffa. Kannattaa katsoa, jos et ole katsonut. Se tosi alkaa tänään vasta 10:55, se on pitkä leffa, että kestää pitkään. Mutta jos ei ole muuta tekemistä siihen aikaan jaksaa katsoa, niin voi katsoa. Mutta kannattaa niinku katsoa se vähän sillä, että se nyt on elokuva. Että siinä nyt ei ihan niinku se on vähän semmoista salaliittoteoria höpinää siinä, mikä ei sitten pidä ihan paikkansa oikeasti todellisuudessa. Mutta jotkut voi tietysti luulla, että usko, että se pitääkin. Sanotaanko avoimin mielin, mutta kriittisin mielin kannattaa katsoa tuo elokuva. Mutta eikö tässä illan päällä jotain leffaa. Kanavasurfailu ohessa, siellä näkyy snookerikin taas Eurosportilta, Turkismasteria. Jep. Ei tullut vielä tälle viikkoa kerennyt tulla ne vinyylit tuonne makuuhuoneeseen, mitä sitten asentelen, niin en ole kaappia, jakkaan siltä vanhaa kaappia, vaatekaappia. Vaatekaappia lähtenyt purkaan sitten, kun tulee ne vinyylit, niin ne pitää kuulla pari vuorokautta täällä kuitenkin sisällä. Purkaa sen kaapista siinä ja sitten laittaa sitä lattia vähän ja sitten ne vinyylit siihen, uudet vinyylit siihen lattian päälle. Velipojan kanssa on tehty tiili uusista vaatekaapeista. Niistä sitten tarkemmin, kun ne saapuu. Remontista tehdään, tai teen videota varmasti. Iltakaffeelle tässä. Ehti ruveta, kun ei tullut äijäsähdökkä. Kamera tällä kertaa vai täällä eri puolella. Se on normaalisti tuolla puolella. Niin. Se kuvaa mukavasti tuolla taustalla tuo taulu ja valot. Nuo. Mitä ne nyt on? Tuommoista ääni. Foamia. Ei kaiju niin pahasti. Nettiä siellä oli. Täällä Venäjällä on melkoista touhua. Siellä Venäjä julistamassa Facebook-yhtiön Metan äärijärjestöksi. Myös Instagram suljetaan, eli Venäjällä ne ei tykkää oikein, mitä Fasessa on kerrottu, tai Instassa tai Twitterissä. Kaikki on menossa Venäjällä kiinni, ja Instagram on ilmeisesti aika suosittukin Venäjällä. Niin nyt se on sitten menossa kiinni, Venäjä pistää sen poikki. En tiedä, miten siellä sitten saa toimimaan, vaikka käyttää tämmöisiä välityspalvelimia, semmoisia ohjelmia, sopivia ohjelmia. Venäjältä käsin pääse sitten kuitenkin näihin palveluihin. En tiedä, miten liian tuolla Venäjän puolella on, onko siellä semmoisia Instagram-tähtiä, jotka sillä tässä somettamisella tienaa on sillä varmaan. Se on vähän heille sitten ikävämpi homma. Joo. Mutta ei sen enempää tästä. Minä jatkan illan vietto kahvin ryystämistä ja televisio ääreen. Ihan varmaan hyvä, ettei se äijäsähdö nyt tullut, kun tuo selkä on vähän oireillut tässä taas pari päivää. Eilen oli lentiksessä, meni ihan jees, ei siinä mitään. Tuntuu, että se on vähän oireillut, niin vois levähtää. Toki vois vähän liikkua. Pitää vähän rullalla sillä rullalla, mikä mulla on tuollainen lihaskalvoja auki. Vähän venytellä ja silleen. Vähän liikkua, ettei istuhan tähän tietokoneen ääreen. Se on kaikista huonointa, jos tässä vaan istuu. Niin. Tai telekkari ääreen koko illaksi. Niin. Menee entistä pahemmaksi. Mutta tämmöistä. Palaillaan taas. Moro!